kävelyyn ja siellä tallataan jo viimeistä 10. Niina Vanhatalo on paikan päällä. Miltä se Niina näyttää? Joko Kinnunen on kokonaan hyytymässä? No ei oikeastaan nyt kun tässä 37 kilometrin kohdalla Kempas ja Kinnunen hetki sitten pyyhäsivät ohi, niin edelleenkin tuo ero näytti samalta. Se on noin 20 sekuntia. Kempas tulee edellä ja sitten Kinnunen tulee siinä perässä. Ja Median uutiset ja palataan kävelyyn sen jälkeen. Tietomurtolaitteiden ja salasanojen levittämisen. Rangaistavaa on myös muun muassa tietoliikenteen häirinnän ja törkeän tietomurron yritys. Oulussa syttyi alkuyöstä tulipalo vanhusten palvelukodissa yhdessä huoneistossa. Palokunta pelasti asukkaan, joka ei vahingoittunut. Palo ei levinnyt muihin huoneistoihin. Palon syttymyssyytä ei tiedetä. Sää jatkuu koleana. Maan eteläosassa yöllä enemmän. Mikä se on? Mä teen TV-historiaa. 15 sekuntia. Nyt hidasta vauhtia päällä. Nyt jännittää. 10 sekuntia. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Piste. Nyt on pano. Naturligtvis, som tillbringar väldigt många timmar av sin fritid och sin vakna tid framför skärmen spelandes tv- och datorspel. För sen så sitter de ju framför skärmen och gör massa andra grejer också, som ni vet. Alla måste såklart, skolarbete, och sen så har du MSN och sen har du naturligtvis ditt fönster uppe på Lunar eller Playhead och andra communities. Man är helt klart idag klistrad framför skärmen. Det brinner runt om kraftigt runt alla sidor och sen så tänker jag baka klart det här i ugnen på ganska låg temperatur. Ja, Kristina, kanske du kan hjälpa mig att stoppa in den i ugnen. Sledujte nové internetové stránky naší televize. Aktuální zpravodajství, informace ze zákulisí, bonusová videa a mnoho dalšího na Barrandov TV.